Aleksi Laiho, Emma pysty kädessä, mikä on kategoria? No Emma pysty kädessä ja Kalja toisessa, mutta niin kuin ei tavallaan niin kuin mitenkään hirveän huonosti me. Kumpi itse tällä hetkellä tuntuu paremmalta, kylmä olut vai tuo pysty? No niin kuin, tämä on raskaammin, mutta tämä maistuu paremmalta. Kerropa nyt ihan tuoreita tunnelmia, miltä tuntuu pidellä tuota himoittua Emmaa kädessä? Siis ihan vilpittömästi tämä oli kyllä yllätys, koska mä kelasin, niin kuin ehkä multa voitu saada joku ankea säälipalkinto, mutta niin kuin, niin kuin vuoden, mikä helvetti, tämä on metallialbumi tai jotain whatever, niin siis erittäin hienoa. Siis kyllä se merkitsee kaikille meille niin, niin paljon, että siinä on mitään järkeä. Tässä samassa kategoriassa oli ehdolla muun muassa vaasalainen Sturm und Drang, ja teillä kuitenkin noita vuosia ja kilometrejä on jo takana, niin tuntuuko nyt vähän sitä, että Children of Bodom kiusaa pienempiä? Ei me ikinä tässä kategoriassa kiusata pienempiä, siis itse asiassa niin päinvastuun niin supportataan ehdottomasti. Ne on ainakin niin jäbättä on, ja siis kyllä me niin aina niin supportaan, jos niin lähdetään silleen, että teinimeeningillä vetämään metallia ja siitä eteenpäin, niin sehän on ihan jees. Siis tavallaan niin kuin, se on sama juttu, mitä me duunattiin. Me oltiin niin 17-18-vuotiaita silloin, kun meidän aika lätty tuli pihalle. Eli siis siinä on vaan niin pakko saada se asenne silleen, että jos joku tulee jotain avautumaan, siis sanotaan niin nämä isommat pojat, sitten vaan niin pitää oikeasti näyttää keskisuomia ja sanoa niin silleen, että hei, että kyllä me vielä, niin kuin, kyllä me hoidetaan tämä homma. Eli Sturmarien vuoro tulee vielä joskus. Toivottavasti joo. Kummalla muuten luulet, Aleksi, että on vikkelämmät sormet Jats-Emma-ehdokkaiden trumpetisteella vai sulla? Onko se mies vai nainen? Eikä siellä ole lukuisia soittajia. Ihan näin yleisesti. Mikä vasta mun kysymykseen ihan oikeesti. Siellä on sekä miehiä että naisia, sanotaan näin. Helvet hyvin sanottu joo. Okei, no sovitaan, että mä oon ihan pikkasen nopeampi. Te ootte näissä jenkkikiertueilla nytten. Miten Aleksi... Meinaatte vastata, kun teiltä kysytään, että mistä bändin nimi tulee? No, se on vastattu niin monen kertaan, että tuskin sitä nyt suomalaisena enää tarvii selittää, mutta se tosiaan oli jossain vaiheessa aika monen pain in the ass, niin kuin se, että piti niin kuin joka helvetin maassa ruveta länkyttämään niin kuin tämä Bodomin murha, tämä spektaakkeli silleen, että sitten tuli niin kuin semmoinen, aina kun joku kysyi, niin se, että what is the story behind the Lake Bodom? Ja sitten on siinä, että voi perkele. Kaduttaako bändin nimivalinta tässä vaiheessa? No... Noissa tapauksissa joo, mutta muuten ei. Teitä luultiin saksalaislehdissä vuonna 2006 lordiksi ilman maskeja. Onko vaarana, että väärinkäsitys on jäänyt jenkeissä oikaisematta ja teiltä tullaan vaatimaan hard rock hallelujaa? Siis käsittääkseni tässä oli kysymyksen niin kuin englantilainen lehti. Täällä on joku tämmönen. Ja siis ensinnäkään niin kuin me ei mihinkään euroviisuun lähetä koskaan. Se on ihan selkeä juttu. Niin siis, ei, mun mielestä se olisi niin kuin ihan vitu komedia joka tapauksessa niin kuin edes lähteä siihen juttuun. Mutta joo, mutta siis se on erittäin huvittavaa, että... Mä sain kai sen kun mailin itselläni silleen, että hei, nyt Lordi on nyt niinku selvitetty, että niinku tässä on se. Sulla on niinku meidän kuva ja meillä on se yksi mimmi kiipparista joskus varmaan 10 vuoden takaa, kun vaan niinku silleen veti pari keikkaa, koska Janne ei päässyt. Sitten mulla on yhtäkkiä Lordi, koska siis se mimmi niinku soitti Lordis jossain vaiheessa tai jotain vastaavaa. Se oli oikeesti niin... Ei se vaan muuta kuin vaan voinut repeillä, mutta kun jengi rupesi kysymään, että ootko siinä Lordissa? Se on mikään hirveästi. Onko tätä mihinkään toisiin heavy-bändeihin sekoitettu? No mun mielestä tuo Lordi on kyllä nyt se, ei käsittääkseni. No siis kerran, jos mä voin sanoa, niin mä olin Floridassa, jossa ei tämmönen niin kuin, joku huvipuisto, mikä se nyt oli joku. Niin sitten yhtäkkiä joku security-äijä tuli kysyä multa, että no mulla oli itse asiassa just tää niinku sama luukki. Ja se tuli kysymys, että excuse me, are you Axl Rose? Mä sanoin, että not so much. Tommoista settiä, mutta ei se pahempaa. Onko muuten turvallisuushenkilökunta kuumotellut Children of the Bodomia muuten ylipäätänsä tuolla lentokentillä, kun te keikkailette ympäri maailmaa? Koska täytyy sanoa Aleksi, että jos mä olisin siellä jossakin vahtimassa, niin mä ainakin ottaisin just sivuun ja tekisin erityistarkastuksen. No tämä on rasismia, hyvä mies. Niin, mutta me ei ollakaan lentokenttä. No, pari kertaa joo, mutta siis silleen, että sehän on niin kuin se hyvä, että niin kuin Suomessa on niin kuin nämä niin kuin rockijätkät on niin kuin niitä parempia ihmisiä. Siis silleen, että, mutta on oikeasti muutaman kerran tullut totta kai niin kuin vastaan, että katsotaan niin kuin jäbällä on niin kuin silleen pitkä fledaa ja sitten tatuointa ja kaikkea vitu shittiä, niin että tulopas sinulle kaveri sieltä tänne. Mutta siis pointti on siis siinä, että se on niinku, ei se on mitään järkeä ruveta siitä niinku avautumaan jälkeenpäin, että jos se nyt rupeaa jotain sähläämään siinä, niinku, tehkää niinku mitä nyt tekee, mutta se on rasismia ihan oikeasti.
Aleksi, tähän loppuun vielä pakko kysyä samaa, mitä on muiltakin kysytty. Siis ulkonäön perusteella olet aivan taatusti hevi jätkä, mutta kerro nyt joku nolo kappale, joka sulla on jäänyt soimaan päähän. Avril Lavigne, Toy Girlfriend. Yes. Kiitos haastattelusta. Kiitos.